tässä kohta lähestytään Kontiolahtea. Ollaan menossa Tiirolan Juhania hakemaan ja matka jatkuu sitten siitä kohti rajaa ja Riekisimppa vielä tulee mukaan. Sieltä Harri menee eilen tuossa ja Kauko perässä. Kesäkuun 15. päivä aamu valkiaa kauniina. Porukka on lähdössä Karjalaa. Vienan Karjalaa kohti. Niin mihin se Tero on menossa oikein? Eikö se olla lomalle menossa? Lomalle kävelee. Lomalle sitä on menossa. Lähdetään katsomaan, että missä kohti sitä on puolustettu. Isänmaa. No niin, nyt ollaan saatu tuo Juhani mukaan ja lähdetään adelemaan kohti Vartiosta. Niin, Vartioksen matkaa joku 80 kilometriä. Jukka ajelee autolle ja pyytää vähän konsulttiapua Sepolta Kestilästä. Koitetaan selvittää se paikka, missä Johan Similä taisteli Mannerheimin ristiin rytärin arvoisesti. Tässä käytiin kahvilla. No niin, nyt on Suomen puolella tulli läpäisty ja portit on auki ja lähestytään seuraavaa tarkastuspistettä. Meillä ei tiedä kuinka tiukkaa tarkastusta sillä tehdään, mutta nyt päästiin vaan niitä, näytettiin passi. Joo. No niin, nyt on raja ylitetty ihan hyvien vaiheiden jälkeen. Paljon meillä aikaa meni varmaan joku tunti. Nyt suunnitellaan vähän tankkauksia ja lähdetään katsomaan Venäjän ihmeellistä maata. Takavarikko on kaikki. Joko lompako takavarikko? Harjoitellaan tankkaamista. Se on vähän erilaista tää tankkaaminen täällä. Harri, paljonko se maksaa se bensi? En tiedä, vaan piti allekirjoittaa sellainen lomake, että sitoutuu tekemään töitä, jos ei ole rahaa millä maksaa. Se on ihan oikein. No niin, ajapa ihan sinä tähän nyt. Tie on näköjään vielä ihan hyvä. Tässähän näyttää niin kuin olisi vaikka Kajaaniin tulossa. Linja-auto, paikallisliikennekin liikennöi täällä. Mehän on tultu kaupunkiin, täällä on liikennevalot, ei me oo tämmösiä Tämmöisiä Tuiran kerrostaloja. Niinkö Tuira? Harri on löytänyt meille ruokapaikan ja opastaa meitä nyt sinne tuolla. Tuolla on siinä vasta. Lähdetään kohti vähän huonompia teitä ja mielenkiintoisia. No niin, se on tässä tämä teollisuusalue ja melko jykeviä on piiput ja jostakin sieltä vähän savuakin tupru. Maata myllerretty. Tässä ollaan pikku tauolla ja katsotaan karttaa.
Pokna Ponok. Mikä? Ainakin tuossa vasemmalla oli äsken, kun näkyy kohta, niin ankarat maakasat. Nyt päästään vissiin soraatielle, näyttää siltä. No niin, nyt päästiin oikein kunnon soraatielle. Irtokiviä on aika reilusti ja 70 rajoitus on, mutta ei. No joo, kyllä me 50 ajetaan. Tänään tulee milisiäkin vastaan. Eikä ambulanssi. Vähän mennä. No. Ei ole kerennyt kättä nostelemaan. Ajo meitä vähän ahtaalle, mutta Simppa tulee siinä. Ei ollut simppa tuolla. ei nuo nimismiehen harat kattuu. Tietenkin näitä isompia rompia pitää niinku väistellä. Jonkun verran oli pölyä jo suussa, mutta siellä menee joki ja siinä on semmonen törmä. Tuosta vähän eteenpäin on pilikottuna. Onko se koulu? Vuokkinimessä täällä on irtokoira, näkyy oleva ihmettelee vähän ja niin täällä on. Tuossa on nyt se kauppa. Vuokkinimessä vielä ollaan ja kohta lähdetään. Kaunista on tämä Karjala. Siinä on poikakin ihan huikkariksi, ei paljon valeja. Saippua kupla. Pullo oli kädessä. Samat leikit täälläkin. Menee järviä. Mä katsoo, onko se Lesosan Santeri paikalla ja olisi se mukava, jos Santerilla on vaikka aikaa vähän esitellä paikkaa. Tässä menee oikein mukava mehtätie harjun päällä. Santerin tulo näyttää. Kylläkään ne on henkiä salapääviä nää maikat. Kaunista on. Со мной моя поле студит ветер весов. Здесь отцисна моя, и скажу не тая. Здравствуй, русское поле, я твой тонкий колосок. Venesjärve Sasona.
Siinä ne pässit vai? Niin joo. Oliko ne tässä kato? Mitä? Oliko ne aina tuohon ne pakaamaan? Niin on, nyt pannaan. Ei sitä tumpata, kun pannaan pystyyn. Niin just, kyllä sitä. Joo. Aina siellä on, ja sekin vähän maksaa, niin se käy. Kyllä. Eli tämä on se Lesosen suvun lähtö. Niin alku. Tästä se on niinku, meidän sukuhan on nyt niin tutkittu aika pitkälle, että se on tullut jostain tuolta Lähi-idästä ja sitten Euroopan kautta ja Tanskasta ja Norjaa. Sieltä sitten Lapin kautta. Ja sitten, se on jossain vaiheessa niinku, niitä on 3 niinku geeniryhmää eri suunnilta tullut tänne. Että Se on se Lesonen, se kuuluu se Veikko. Veikko. Niin. Eli kuinka kaukaa Veikon esimerkiksi suku on tästä? Milloin Veikon? Se on juuri sitä eri ryhmää, niin kuin tulee sitä Niin. kaploryhmää. Joo. Geenitutkimuksesta se on. Eri teitä tullut kuitenkin, mutta samoja lesosia. Joo, Se alkuisä on kuitenkin ollut sama. Joo, kyllä. Joo. Joo. Tässä on Sulon asuinkortteli. Veneenveistäjä Sulo on tässä veistellyt useamman 100 venettä elämänsä aikana. Pojat kurkistaa Sulon kyllyyn vielä tässä. Ja lukossa. Täällä puhas vesi. Nyt tyytyy. Bää. Tässä ollaan matkalla kohti Vuonnista. Tie on välillä vähän heikompi kunto, niin on jonkun verran näitä kiviäkin tässä ja vettäkin on ollut tiellä. Välillä on ajettu 80 ja välillä 20. Tai ajetaan 20. Leiripaikka Pistojoesta noin 10 kilometriä Kiskiskukkololle päin. Tämmönen ihan kiva paikka järven rannalla. Te alkoitte käristää. Nyt kärii. Joo. Sanokaa tästä teillä vähäkään katsoa. Harri kävi uimassa. Kohtuullisen pölystä hommaa. Se on pyöräilijällä ollutkin. Leiri on purettu ja Jukka on oppivainen mies. Se katseella oppii. Se on omaksunut nämä venäläisten nuorten tavat jo niin hyvästi, että se omat lipposet meinaa heittää tuonne. Kyllä näillä on jo loppu. No niin. Näytähän miten ne... Nyt on ensimmäinen yövytty ja lähdetään siirtymään tuonne taistelupaikoille ja ensimmäisenä
Tavoitteena meillä olisi löytää ne kiskiskukkulat ja se tien on sieltä. No niin, tää on kyllä ihan loistavaa. Kyllä niinku oikeesti on niinku lomatunnelmissa. Kello on aamulla 9:30 ja 19 astetta on lämmintä ja moottoripyörät menee eellä ja ei tätä niinku maisemat on ihan niinku upea. Järviä on, vesistöjä on vieressä välillä ja tämmöiset vaaramaisemat niin välillä on niinkin, että on niinku pakko pysähtyä ja jäädä niinku ihmettelemään, että on se niinku paikkana niin ja on mäkiä, on kerta kaikkiaan on mäkiä ja mutkaa ja kaaretta. Tämä taisi enimmäkseen olla venäläisten hallussa tämä munakukkula. No niin, tässä ollaan makkaralla ja tarkoitus olisi lähteä käymään sillä Kivikukkulan suunnalla, mennä tätä puolustuslinjaa pitkin. Tässä on juoksuhautoja ja piikkilankaa. Ja koitettaisiin löytää se Similän Johani taistelupaikka. Siinä ollaan, ihmetellään sodan aikaista puuta. Siinä on joku tukiammus, mikähän siihen on tullut. Leikki on poikki. Joo, veteen. Niin missä nämä luita näitä? Siellä on. Niin on nostettu siihen kivempään. Niin joo. Nämä on te Jussi ampumia. Joo. Katoppa, siellä on ihan sääriluuki. Jaahas, lähdettiin kohti Uhtuvaa jo varmaan joku 10 kilometriä Uhtualle ja tuli välillä tämmöistä asfalttia tosiaan aika epätasaista ja paikkailtua, mutta asfalttia kuitenkin. Tässä varmaan tulee taas joku vesistö, että näitä on niinku ihan mahdottomat näitä vesistöjä. Saavuttiin Kalevalan kyllä, oli ainakin kyltti. Täällä näyttäisi olevan ihan rakentamista. Ei oo kaikki vanhoja
vanhoja taloja. Hirttä käytetään rakennusmateriaalina täälläkin. Uusissakin taloissa. Peltikaton väri on ainakin vähän häijy verrattuna Suomeen. Ei oo sinistä monella työllä. Kauppa. Se on käynyt. No niin, mennäänkö kauppaan? Otetaanko meillä ruokatavaa? Veljet Kalevalan kadulla. Ostoskeskus. On välillä vähän parempi kuntoista ja monen näköistä. Ihmiset kuitenkin näyttää täällä olevan ihan tyytyväisiä ja varmasti pärjäävät. Ja vaikka sillä vesiputoksella. Se on vielä vähän matkaa tuonne päin. Mä luulen, että se on jo tässä, mutta mä en ole ihan varma. Joo, ei olla vielä päästy Röhörantaan, mutta ei varmaan kaukana ole. Röhörannan. Tässä on vähän tän... Joskus nämä tiet on täällä tämmössä. Se on tämmönen suon kohta. Tien molemmin puolin tuolta rämehtiä suolta. Niin alavaa, että tähän on sitä tiedä. Tämä on siis päätie tuonne Kiestinkiin. Kärrykin on perässä ja ei ihan joka autolla pääse. Olen tallannut mä soitan ja viertoteitä noitan, jotka raatteen tieltä tuonne Uhtualle vie. Ja ne kylät joihin tultiin oli muilutettu multiin, mutta Röhökylän rähjä oli polttamaton. Tule Röhörantaan, siellä piirrekuva santaa, siellä tähdet loistaa. Ja piedän kuu täysi kuu, siellä on ansalanga polla. Sopis niin sinne tulla. Tule Röhörantaan, Sinisillalle. Kylän rykmentti kun otti, sieltä puuttui koko motti. Potturetkellä saatiin, kylä kolhoosi, potut kolonnassa tuotiin. Kohti Kiestinkiä lähdettiin Röhörannasta ja mennään katsomaan siellä Kapustojokia ja muita kovia paikkoja. Mutta se lähtee vähän tuonnepaan. Nyt ollaan tultu tähän. Ollaan puolessa välissä matkalla Kiestinkiin jo. 40 kilometriä tultu ja 40 kilometriä on ja tuo on se suunta. No meidän ei tarvitse tästä mennä, päästään varmaan liittymään tuolle tielle jostakin muualta, mutta käydään katsomaan tässä on pieni kylä, Sohjanajoki menee siinä ja käydään katsomaan löytyykö ihmisiä, kenen kanssa voisi juttelemassa. Tämmöstä kylää. Täällä ei oo maalikauppialla voisi olla markkina. Voisi olla, että ne ei maalia tarvi, mutta ei täällä paljon ole maalia käytetty näissä kylissä. Näin ne asuu täällä. Vaikka nyt on kesä ja lämmin, mutta jotenkin näitten pitää pärjätä talvipakkasellakin. Siinä on kyly lämmin tuo portailla.
Täällä ei varmaan ole ihan niin kiire näillä alueilla mitä sitten kotisoon. Tytöt ei vissiin puhu suomea. Ja koiria on täällä. Mikä on kylä? Mikä niminen kylä tämä? En minä tiedä, vaan tämä on kyllä niin syrjässä kuin vaan ikkä voi olla. Tämä on kyllä sen näköinen, että tämä on niin syrjässä ja niin omavarainen kylä kuin vaan voi olla. Se on kylä. Eikä pahan näköinen. Kakeelle viitattiin, että tuonne mennä. No me lähdetään. Erittäin. Oi, että on nätti kyllä. Kerta kaikkiaan. Joo. Mahtavaa. Täällä on pietty huolta. Joo, ja nyt on aika pysähtynyt. Kerta kaikkiaan ei ole niinku... Aja vaan eteenpäin. 100 vuotta sitten Suomessa. Niin se on. Kattokaapa kun halakopinotkin on siistissä pinot. Mutta eivät ymmärrä suomea oikein kukaan. Mihin se Kaukua juoksutti poika? Mitä? Kaukuahan se poika juoksutti jonnekin. Kato se ohjasta, missä mennään Kiestin. Niin just. Joo. Joo, mutta ei päässyt oikein juttu sinne kenenkään kanssa. Harvin paikka. Mulla on Yrittää siellä. Katoppa siellä on mosse taloppien Tölötti jotain. Se on remootissa siellä. Tänne kyllä ois passannut ne meidän tulijaiset. Niin ois mahtunut. Täällä olisi kiva ollut vaikka vähän aikaa olla näitä ihmisiä. Joo. Niin tuolla kylällä ei kuitenkaan sitten ollut ihmisiä, jotka olisi osannut suomia. Ja todettiin, että on nätti kylä ja ne opasti meidät nyt tielle, joka viesti Kiestinkiin. Ja lähdetään nyt tavoittamaan Kiestinkiin. No niin, tässä tultiin Sohnajajoen rantaan. Ei, tietenkin. Joo, minä luen pikkukatkelman tästä tämmönen kirja kuin Kiestingin motti. Kertoo Sohnajajoen ylityksestä. Niin Sohnajajoen ylitys ja eteneminen Kiestinkiin. Suomalaisille joukoille paljon miettimisen aihetta antoi saapuminen Sohnajajoelle, joka on siis tässä meidän edessä. Vastaranta kohosi jyrkkänä ja venäläisten katettujen pesäkkeiden tummat suuaukot ammottivat vastaan pelottavina ja kuolemaa uhkuvina. Ne on tuolla olleet. Joen ylityksen ajatteleminen ja eteneminen kohti noita pesäkkeitä veti miesten mielet vakaviksi. Mieleen tuli kuva Tuonelan virrasta. Hiljentymisen arvoinen paikka. Paljon suomalaisia miehiä. Kiestinkiä pikaisesti nähdään tästä. Varmaan ajetaan huomenna takaisinpäin. Huomenna ajetaan takaisinpäin näitä reittejä, niin nähdään. Meillä on tässä ei ennen Kiestinkiä löytynyt järkevää yöpaikkaa, niin tavoitellaan Kapustajokia ja sitten käydään vielä huomenna veturipurolla ja palaillaan sitten takaisinpäin Kiestinkiin ja kohti Kuusamon rajaa. Kello on 20:11 ja me tässä vielä katsellaan yöpaikkaa. Ei oikein ollut vielä kohilla. Pojat pitää pikkusen neuvonpituun, että sehän kuvailee samalla, niin täällä on jotakin kolhoosi jäämistyä ja jäänteitä. Täällä oli oikeasti tämä kylä, mikä äsken ohitettiin. Se oli Venäjä. Siellä asuttiin junavaunuissa. Oli siellä joku lapsikin vielä ulkona, mutta tämä näytti räntisti. Jatketaanpa matkaa. Leiripaikka on löytynyt ja teltatkin on saatu pystyyn. Ja Hyvällä mielellä. pyörät parkkiin ja miehet tässä huoltaa itseään. Väsyneet miehet kun tarkennetaan.
Harri juoksi uimaan tuonne jonnekin ja täällä tapahtuu sitten kans jotakin jännää. Maistuu täällä muuten ihan hyvälle täällä. Jääkö Pekonista puhuu ääni? Joo, se on sunnuntai-aamu ja leiri on pantu läjää ja tässä läheltä nyt lähdetään. Oliko se veturipurolle vai kapustoille? Kummalliselle? Veturille. Tässä on videokuvaa tästä Kapustajoen kyliltä ja tämä oli pikkuinen semmonen ehkä aavistuksen vaatimattomampi kyläkö. On tämä sitten, tai jos tämä on tämän kylän slummia, voi olla. Mutta nämä ei ole slummilaisia nämä. Joo, Haatasmaan kohdalla. No niin, silloin se. Tässä on näitä veturipurolle meneviä huoltoteitä, josta on pudasjärveläiset kulkenut. Ja muun muassa tuo Tirla Juhanin pappa, joka on sitten jäänytkin tänne. Tänne tullaan, tässä on suora. Niin, tässä on se silta. Ja tässä on niitä Pudasjärvestä joukkohautoja, jotka on hommattu. Ja pappa on jäänyt sitten tänne. Joukkosidontapaikka on. Mä en muista mihin se Kimmo merkkasi, että se on. Se on tuo. Ei vaan, se on väärässä paikassa. Ne löysi ne jäännökset sieltä. Joo. Se on piirretty vähän väärään paikkaan. Eikä se on tälle alueelle pappa jäänyt. Joo. Eikä tuolta se jostakin on se siis kaarattanut tämä suomalaisten puolustuslinja. Ja nyt meidän pitäisi meidän sitten löytää tämä joukkosidontapaikka. No tässä on se kenraali, eikö Everstin komentopaikka on. Turtolan komentopaikka on tuossa. Tuosako? Vai missä? Joo, tullaan järvellekko? Niin justiin se. No missä se on se? Joo. Joo. Me ollaan sillä polulla tässä, mutta järviä ei ole vielä nähty, että järvi tulee tuohon. Löydettiin tämä veturipuro joukkosidontapaikka. Niin, joo. Me oltiin liikaa, tämän kartan mukaan me oltiin nyt liikaa oikealla. Niin, me oltiin. Ihan niin on. Tämmöstä karttaa, tämän kartan tässä nyt taas on vähän erilainen. Tuosta. Joo, se on kuparista ollut puutellinen järvässä. Niin just. Me lähdettiin tänne lähti tätä. Joo. Me käytiin täällä. Tässä on ilmeisesti kuparikäärme. Tämä on kuparikäärme. Nämä ei ole ihan tarkkoja nämä kartat. Tämä on vähän erilainen. Tämä on suomalainen ja nämä on venäjä. Tai sitten se on näin. Käytiin katsomassa sillä Kapustanajoki ja nyt ollaan sitten ajamassa Kiestinkiin. Ehkä siellä otetaan joku valokuva ja mennään sitten katsomaan vähän keittopaikkaa, missä saataisiin lihakeitto keitettyä. Ja meidän pitää lähteä kohta kotiin rajaan ajamaan. Kello on nyt 20:01 ja kyllä me viimeistään kello 15 pitää lähteä ajamaan ja varata tuo reilu 100 kilometrin matkaan 3 tuntia. Kiestinkiä.
harmaa. Vettä siinä viiään tässä. Vai onko se kaasupullo? Maitotonka. Siinä. Täällä on sahoja ja kato mökkejä tekee. Kerrostaloissa asutaan. Ei ole taloyhtiöantennia, vaan siellä on jokaisella omaa. Kylyjä näkyy täälläkin. Paikallinen kulkuneuvo. Se on ihan omaa tekemään. Kiestinkikin poltettiin. Venäläiset polttiin niin kuin suomalaiset sai sen haltuun. Muutamia taloja sillä on kuulemma jäänyt jäljelle. Polttamattomana. Täällä on kauppa. Harrilla on näköjään kauppaa asiaa. Kyllä sillä kaupasta vaan jäätelöä saatiin. Kiestingin kaupassa. Oli hyvää jäätelöä täällä. Rattaa on aivan mahdoton. Ei mihin laittaisi. Nää kato pärjännyt jo viime reissun rahoilla. Jaa. Ei taha kuulla millään, kun toisten rahoilla ostaa. Niin. No onkin lupa. Mikähän meillä sikasti? Paljonko meillä on? Kiestingin kylän raitteja adella. Kake ja Juhani on johonkin jäänyt tässä on tämmönen pikku hieho irtaallaankin. Ja se sieltä aina jostakin löytyy. Tuolla onko? Ei oo oikein pyörä tuolla. Vähän aina hakuusalla kun pikkusen erkaannut on tässä. Sinisiä kattoja. Kare käynyt lypsyllä. Tai onko ne menossa lypsyllä? Tulee isäntäkin perässä. Ollaan takaisin täällä Sohjanan kylällä ja niin täällä on pojat varmaan kattonut meille paikan, missä me syödään sitten. Nämä pojat juoksi eilen tuossa naureskelivat, että oli nätti paikka tämäkin.
Munajoki siellä virtaa. Nyt ollaan syöty ja juotu kahvikki ja ensimmäistä kertaa tämän reissun aikana oikeastaan tulee vettä. Tai tuli vettä, nyt tänään tulee pikkusen ja ukkonenkin jyrähteli. Lähdetään ajelemaan kohti rajaa tässä ja kuljetaan oikea tie. Oliko Mukula kivikatua tässä ajetaan? Pääjärvi on ohitettu ja mennään kohti Kuusamon rajaa. Ja ihan tuosta tutuksi tullutta hiekkatietä alkaa. Täällä on taas. Välillä se on vettä, mutta nyt on taas ihan kivaa kuiva keli. Täällä sen verran satanut, että ei vielä pahasti pöliisi. Kohti Suomia ajellaan. Venäjä. Tuossa on hyvä muuta. Rääkäriruki on tullut peräisen. Samaan matkaan. Tämmöstä tietä. Jokunen kivi sinne. Meidän kaistalla. Kuusamon rajalla ollaan tässä. No niin, tässä päästiin asfalttiteille. Eli nyt ollaan Suomen puolella Kuusamon raja-asemalla ja lähdetään kohti Suomussalamia. Ja voisi mutta pitkästä aikaa ei tarvitse olla toinen aika jarrukulottaa. Milloin pitää väistää jotakin. Kaukaa ja eellä ja tulee vielä perässä. Täytyy sanoa, että mukava oli Venäjälläkin käyvä, mutta mukava oli kyllä tulla Suomeen.